Helsinki-pankista lähdetty työpaikan hakuun. Jo oli aikakin. Meillä ei olekaan täällä merkintöjä teidän työpaikoista 70-luvulta. Joo, no, se oli sitä nuoruusaikaa. Eikä 80-luvulta. Joo, mutta se oli sitä sekavaa aikaa. Joo, ja vuodesta 86 olette toimineet yksityisyrittäjänä. Joo, silloin otettiin itteen niskasta kiinni ja ruvettiin maahan tuomaan jenkkiveneitä ja mönkijöitä ja muita vehkeitä. No niin, selvä. Ja niistä jäikin sitten verovelkoja. Mm. Mitenkäs olisi tuommoinen uudelleenkoulutus? Ei pysty. Välimaan sahalla olisi saha-apulaisen paikka vapaana. Ei pysty. Päiväkodissa olisi lastenhoitoapulaisen paikka. Siellä on Pekalla, Jarkolla ja Heikillä isot satsit housussa perään. Ei pysty. Nosto, kurjen kuljettaja. Ei pysty. Ei vai? Minkä takia te sitten olette täällä? Tuommoinen ei-ei-mies. Olisi täällä vielä yksi homma.